Valeri Popovic, peli päättynyt. Veikkausliigan legendat otti 2-1 niskalenkin Palloliiton gladiaattoreista. Mutta mitä sanoisit tästä tunnelmasta tähän Olympiastadionilla? Aika ainutlaatuinen tilaisuus päästä pelaamaan. On kyllä, tämä aika hieno tapahtuu ja varmasti koko Suomen jalkapallo on iso juttu. Ja yleisö on aika mukava tänään ja hieno pelata vanha kaveri kanssa. Tästä sivusta katsottuna näytti, että fiilis kentällä oli todella kova. On kyllä, se tämmöinen Olympiastadionilla ei ole hirveän joka päivä päässyt pelata. Ja kyllä se hieno puoli tuntia peliaika, ihan mahtavaa. Ja nyt se toinen peli vielä peräkään katsomaan, mikä se Suomen paria vastaa ulkomaalaiset porukka vasta. Jalka näytti edelleen liikkuvan aika hyvin. Mikä on ollut nyt Saarin kunnon salaisuus? No ei se varmasti, kyllä se täytyy vielä mukana ja ei se varmaan mihin hävennyt, mutta kunto ei varmaan samalla, mitä mä oon pelannut 3 vuotta sitten liigassa, mutta kyllä se ainakin vielä pallo pysyy jalassa. Oli kiva. Kun me oltiin vähän vanhempi kuin nää, niin meillä olisi ehkä pitänyt olla muutama vaihtomies, vaikka olikin näin lyhyt aika. Et kyllä siinä huomaat, että siinä oli vähän semmoinen isät-pojat peli ja nämä oli vähän paremmalla liikkeellä nämä nuoremmat kehissä. No jäikö tappio kuitenkin kaivelemaan voitostahan sitä futajat aina pelaavat? Totta kai voitosta pelataan, mutta kyllä tässä oli yhdessä olo oli tärkeintä ja sitä mä odotan, että tässä päästään vähän juttelemaan näiden vanhojen pelikaverien kanssa ja pitää hauskaa niin kuin illalla sitten kaalassa. Mitä sinä sanoisit nyt, että tämmöisiä tapahtumia järjestetään? Se on tosi hieno, että ei niitä tietenkään voi joka vuosi järjestää, mutta aina silloin tällöin, niin se on just sitä, mikä teema on respect, niin kunnioitetaan tätä lajia ja vanhoja tekijöitä ja semmoisia, jotka on antanut niin kaikkensa Suomen futikselle, niin kunnioitetaan niitä ja tämä on hieno juttu.